Irti ja liikkuu, liikkuu. Rauhassa käännös. Kiihtyy, kiihtyy. Tulla, tulla. Mene, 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 mene. Tasennettiin. Hyvä puristus sitten. Niin. Ja nyt mennään. Täyttä vaan keskivarpiukkana. Niin. Tikkaa, tikkaa. Hyvin käännös, tarkkaa se. Hyvällä vaan. Niin. Kiihtyy, kiihtyy. Täyttä vaan. Tulla, tulla. Keskivarpiukkana, hyvin tulee. Loppuun asti jää. Hyvä. Maltilla nyt sitten. Tasasta vaan, tasasta vaan. Hyvä, pidä tää. Tuolta näyttää. No mennään nyt sitten. Paina vaan. Paina vaan. Paina, paina. No niin, ja puristusta sitten sinne. Niin, täs. Kävelee, kävelee, kävelee! Mene, mene! Keskivarsliukkana vaan, puristaa, puristaa! Mennä vaan loppuasti! Niin, mene, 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 mene! Mene, mene, mene! Hyvä! No niin, uutta vaan! No niin, lisää nyt sieltä! Hyvä, uutta vaan. Ja lisää. Sitten. No, yksi vielä. Kääntää, kääntää. Hyvä. Joo, ja ympäri. Samalla ei menee vaan. On! Mennä vaan. Siitäkin! Neljä ympäri, hyvä. Uutta vaan! Hyvä, niin. Neljä ympäri, hyvä, neljä, kaksi vielä. Niin. Kääntää, kääntää! Ylhäältä, niin. Katsotaan nää. Joo. Ja yksi vielä. Kerran vielä. Hyvin. Jalkaa mukaan sinne, hyvä. Työnnä, työnnä. Hyvä. No niin, kaiva, kaivaa. Ja jalat töihin. No niin, ja uutta sitten. No niin, liikettä, liikettä. No niin. Puristusta nyt sinne! Kääntää, kääntää! Hyvä! No niin, ja jalat töihin! Tolla just! No niin, ja uutta vaan! No niin! Vauhtia nyt sitten! Viimeinen viedään pois! Kunnolla pukku siihen! Hyvä! Viimeinen vielä! Jaksaa, jaksaa, jaksaa! Kaiva, kaiva, kaiva! Hyvä! Jalat töihin! Tarkkaan ylittyy! Hyvä! Hyvä! Seuraava vaan. Mennä vaan. Kaiva, kaiva! Kääntää, kääntää. Hyvä. Mennä. No niin, ja vääntää, vääntää. Ja viimeinen vielä. No niin. Tarkka siis yli. Tulee, tulee. Hyvä. Tarkka. Niin. Ylös vaan. Hyvä. Uutta vaan. Kätä vaan! Kunnolla kiinni! Ees, hei!
Käännä, käännä! Hyvä, ja nyt se viimeinen pois sieltä sitten! Poista se pois! Kunnolla kiinni kerralla, hyvä! Ja nyt se otetaan sitten! Kaivaa, jalat alle! Nyt puristusta itse, käännä! Käännä! Uudestaan! Ne säksoo sinne sitten! Ees saivaa se paiskia sitten! Hyvä puristus! Ja väännä! Hyvä! Ja kunnolla sitten kiinni sinne, jalat alle. Poristaa nyt! Hyvä. Maltilla vaan nyt. Puristaa. Käännä. Hyvä. Nyt vielä. Hyvä. Ei oo pitkään tarpeen.